taas uusi peli. Kaveri suositteli. Näytti mulle Black Desertia. Tämä on kanssa tehty uudestaan. Tästä on tullut tämmönen remake, niin kuin aika monesta muustakin tosi suositusta MMO-pelistä. Ja mä ajattelin, että mä voisin kokeilla tätä nyt ja katsoa, että kuinka chillia tää meno on täällä. Tässä taannoin niin kävi sillä, että mut kutsuttiin takaisin killanjohtoon Elder Scrolls Onlineissa. Mutta se, mikä niin etu tässä Black Desert Onlineissa oli se, että on modernimpi pelimoottori. Ja ilmeisesti tässä voi tehdä vähän kaikkea. Joten mä nyt kokeilen tätä näin niin ensiksi nauhoittaa muutama YouTube-video. Ja sitten ehkä striimata jossain vaiheessa, jos tuntuu siltä. Lähinnä menen sillä eteenpäin, että mikä tuntuu itsestä hyvältä. Fine by me. One World System. Okei, sama maailma, mutta eri servereitä. Näitä ilmeisesti voi vaihtaa myöskin. Ja nämä season characterit on itse asiassa sellaisia, mikä on nimenomaan progressioon tarkoitettuja. Eli ne voi muuttaa tavallisiksi hahmoiksi, mutta ne kehittyy nopeammin. Pääsee ottamaan periaatteessa niin kuin sitten niin. Okei, eli valinta joko normaali tai season charakteri. Ja season charakteri pitää muuttaa normaaliksi charakteriksi, mutta tämä on niin kuin tyyli ilmeisesti vuoden verran tämä seasoni. Eli niin kuin pitää ehtii tehdä kaikki asiat, jotta sen seasonin saa normaaliksi. Mutta se kehittyy nopeammin, saa kaikkea kivaa nopeammin. Ja tämä on peli, joka niin kuin houkuttelee. On täällä miehiäkin. Mutta niin tekemään jonkun kauniin tytön pelihaamoksi. Assassini, Sage. Ja ilmeisesti jotkut hahmoluokat on oikeasti sukupuolisidonnaisia. Wizard, Novich, noita tietysti on nainen. Kato taas nyt, tässä on, näitä on ihan hirveästi. 16, 17, 18, 22 luokkaa. Hyppykone. Täällä on vähän enemmän näitä näin niinku, ja tää on haltija. Ilmeisesti melkein kaikki haltijat tässä pelissä on naisia, joten niinku näin edespäin. Ilmeisesti nää pelaa aika eri tavalla, eli tää on Wizardi on nimenomaan joku DPS, kun taas niinku joku Guardiani on tosiaan niinku tämmönen tissihirviö, siis norjanlainen viikinki. Joka on aika hyvä hyökkäämään, mutta aika hyvä puolustuksessa. Tätä itse asiassa suositeltiin tuohon. Ja se seuraa hiirtä. Tätä suositeltiin niin ensimmäiseksi hahmoksi. Tämäkin on nainen. Ha. Tää on niinku perusvarriori. Ja ilmeisesti näillä on niinku kaksi eri asevalintaa.
En mä halunnut tätä tehdä. miten mä pääsen pois? Korsairi on niin kuin näköjään naispiraatti. Periserkkeri. Pelkkää hyökkäystä. Hyvät puolustamaan mua, mutta ei mitään kontrollia. Mä en tiedä, mitä toi kontrolli tarkoittaa tässä tapauksessa taas sitten. Kun se jotain niin kuin manan kehittämistä tai jotain muuta vastaavaa. Siinä on sorsa. Ninjasta on näköjään nainen ja mies. Löytyy. Tää on niin japanilainen kuin olla ja voi. Tää on itse asiassa korealainen MMO. Archeri. Tää on suippukorva. Tässä on vähän ehkä se ongelma, että nyt haluaisi tehdä niin kuin valinnan ton ulkonäön perusteella, eikä sen, että minkälainen se pelityyli on. Jos ne on kaikki erilaisia, niin mä tein itse asiassa tässä pelin alussa tosi ison valinnan. Ilmeisesti tämän kai voi pelin alussa vaihtaa. Okei. Okay. Tätä ihan vaan vetämällä saa aika kiitettävästi muokata. Aha, tässä meneekin sitten hetki. No kylläpä siinä meni aikaa. Yritin tehdä vähän länsimaisen näköistä. Onnistuu ja onnistuu. No niin. Hirveä kirves. Remasterit on. Noi. Tää on tosiaan remasteroitu, niin.
Vähän riippuu. Okei, nyt ei kannata olla herjällä. Sorry, but you should have known better. Jaha, terve. Kuka sä oot? Tuossa pilkulla esiin. Black Spirit. Right host. Tää on menettänyt muistinsa tää päähenkilö. Tää on huomattavasti pidempi kuin monet muut. Kunnon pohjalainen. Okei, tässä on tää navigaattori, niin... Katsiineissa ei näköjään muita pelaajia näy. Kivat sarvet tulee yhdellä kaverilla. I didn't come here alone. I'm with an ancient language expert and some quality excavators. You stand before Princess Jarrett. You must mind your... I'm sorry, adventurer, but I can't really trust you with a job this important. Return where you came from. No, thank you. Look, I discovered this gemstone in the Valencia ruins. It was verified as authentic by the Imperial Court. My goodness, isn't this a gem of balance? They say it concealed the dark power. I never thought I would see one in my lifetime. So is this something that Sir Jordian is looking for? Fine. You are in charge of the Stone Chamber investigation now. A fortnight. That's how long I'm giving you to figure it out. Huh. It'll be much sooner than that. I wonder what exciting discoveries we'll find inside the ancient stone chamber today. I can barely contain my excitement. I am a ruins explorer. You can call me... Hey, Danny. Palenos. A traveler who does not remember anything. Well, this is awkward. Dark Nightmare, Omuaf Winter. You're in Belenos, at the Western Guard camp, to be precise. I don't know what happened, but you're safe here. Goblinilla on jotain sanottavaa. Tossa noin tämä tyyppi. Heart of an ancient giant. Aika iso sydän.
Ja vähän hermostunut. Niin joo, toisin kuin Eiso, tää ei ole äänitäytetty kokonaan. Do you not trust me? If you have time to look out for me, worry about yourself. Or worry about yourself, buddy. Calm down, Luffy. The excavation we're about to embark on is very important to us this time. These Gunnels act so proud and arrogant. They think they're above us. Who does she think she is telling me what to do? Vähän hermostuneita. Evätkin on loppu. Going to entrust them with the task. I asked for the most skilled adventurer, not this weasel worth nothing close to what I paid for. Grey foxes. It's unbelievable. Okei, Grey Foxes, ja on kans... Tää on hauskaa, kun Oblivionissa oli Varkaiden killan johtaja nimi oli Grey Fox. Ilmeisesti pitää olla sitten... Okei, eli tää on lautapeli. How to play. 3 noppaa joka päivä. Tietysti menin ohi tosta. Kolmekymmentä minuuttia pelaa peliä, niin saa nopan tähän lautapeliin. Oho. Ei tässä menemään. Noin, lokaatio. Miks ne? No okei, ei oo kaikki miesvartijat sentään yläosattomissa, mutta aika moni on. Kompatsone. Ennen taistelua niin
muitten pelaajien niinku noi. Sen takia kannattaa katsoa noita ohjevideoita. Ne on päällä. Sitten olisi kiva tietää, että... Mikä on kontrollit? Editui on vasta 7. tasolla. Okei, mun täytyy jonkin verran pelata tätä ennen kuin tosiaan niin kuin voin. Koska tohon noin mun videokameran alle todennäköisesti kerääntyy näitä näin kasa näitä upsista, löi. Tehtäviä. Action hotkeys. Shiftillä sprinttaa, spacella hyppii. Caps lockilla Valkran. Autosprint on T. Nyt se on tabulaattorissa. Ne ei ole... Ne on oikeita hukkia, eikä... Vai erikseen. Okei, mä ilmeisesti tarvii jonkun työkalun, että mä voin kerätä näitä. Okei, taistelemalla noita vastaan tietää, että paljon niillä on osumapisteitä. Vasemmalla hiiren napilla niin voi lyödä ja voi lyödä eri kautta yhdistämällä sivuliikettä. Okei.
No, tuossa näkyy sen tää quest-objektive. Puuhenkiä. Tää onkin itse asiassa kovempi. SF shift. Okei. Aha, tässä tulee rewardia. Okei, eli kun taistelee jotain öhkömönkiästä vastaan, niin siihen niin kuin tulee tosiaan niin kuin lisää tietoa ja sä tiedät siitä enemmän ja paljon siinä on sitten osumapisteitä. Ja vielä pitäisi susihukkia tappaa ne. SF shift. ADFF. AD oikee FF. Right. What can we do? There are orders from Princess Jaret. How eerie. Have you heard about here? The statue at the end of the chamber? Lord, did you just hear they that? Say it has stories of the ancient. Ollaan nyt sitten palkkaisa toi. What can we do? There are orders from Princess Jaret. It's strange. I can't remember how we got here. Missä toisessa pelissä oli niinku alkoi tämmöisestä niinku kaivaukselta? Oliko se, ei se WoWissa ollut, vaan jossain pelissä? Tuo on aika iso kaveri. Niin, tässä on first personikin. Tämä on niin kuin aika lailla zoomattu tämä kamera. Register HP potions to quick slot, okay. Okei, se pistin kypärän päähän, mutta se ei näy niinku hahmolla. Mielenkiintoisia patsaita. Tää on ihan hermos. Tää on muinainen AC.
Itse voi pistää aseen pois, jos haluaa. Mä oon niin kivettynyt nää tyypit. Prophecy of the Ancients. Ensimmäinen neljäs. Immortal Alchemist. Rookie Adventure. Artifakti, Black Spiritti.
silmää jostain syystä. Uh-oh. But it's not awakened yet. So, tell us anything you might know about the black energy. You must rid yourself of all those visions. Aiden, stop. He seems unstable. Black Spiritti teki nyt jotain, mitä ei pitäisi. Sekä söpö että vähän ärsyttävä. Mustaa energiaa. No voi ku kiva. There were incidents even the ancients couldn't foresee. That's a surprise. The more I know of ancient wisdom, the greater my admiration. Ancient weapons. Joutuu kato painamaan jatkuvasti, niin tulee niin kuin jumituksia tänne selkään. Joutuu jatkuvasti painamaan eteenpäin nappia. Autorun-napit on sen takia keksitty. Nää on vähän niin kuin jumissa täällä.
ei tarvii olla näköjään tommonen hakku, että voi. Kaivaa noita kiviä. Tämmönen tänne häröpallo menossa. Impit. Adventure-boksi. Klassikki on varmaan ihan hyvä. Eli ilmeisesti nää tästä alapaarista saa laukastua näitä kykyjä, kyllä, mut se vie enemmän resursseja, kun taas se, että mä teen näitä näin niin kun kombinaatioita, komboja täällä näin näppäimistöllä ja hiirellä. Ainakin näin tutorialissa väitettiin. Okei, 300 triparkkia, niin se antaisi mulle okei, kyllä pitäisi tietoa kerätä, että pystyisi niin kuin aloittamaan tehtävä. Trust me. He told me there is another imp leader. Tiny Nose told me. Impit vetää näitä sotilaita täällä nekkuun. The imp cave. Search party. On standby. So, northeast. You there, go with them. Yes, sir. Two imp leaders. This won't be easy. I'm Cliff, captain of the Western Guard camp. All the fellows follow my command. Good friends are worth more than my life. Recently, the imp captain, Red Nose, has been causing trouble. ei ole niinku Petteri Punakuona, vaan imppien johtaja. Treacherous savages lie nearby.
Chamberlain Jordan. He cannot be trusted. Grand Chamberlain Jordan. He cannot be trusted. Armstrong shall be the man to look for if you want to learn more combat skills. Grand Chamberlain Jordan. He cannot be trusted. Okei, tää on joku killan aluetta. Node. Eli contribution pointteja voi tässä näkyy itse asiassa noin tasotkin. Kronkaasteelle on tuolla. Field boss nyt Red Mouse. Sniper rifle hunting zone, aha. Team 3 spirit. Grand Chamberlain Jordan. He cannot be trusted. Tähän ei pitsyä. Tää on hauskan näköinen tyyppi. Prinsessa on täällä. Why is Aiden so late? You, have you seen Aiden in the stone chamber? I knew this was coming. You don't want your wages, do you? This tastes horrible. Did you really think I would eat this garbage? Kunnon prinsessa. We are not in Heidel anymore. Ugh, whatever. Just finish the job and go home. Are you planning on picking up gold coins following me? Is it potions that you need? Defensive survivor. Don't hesitate investing in armor. I don't wear armor. Why not? I can't breathe in it. My muscles follow only the commands of Captain Cliff. Loyalty is only earned. The captain's in the big barrack at the front, so don't make a fuss.
Amity. Niin Amity on niinku periaatteessa tuttavallisuus. Niin pitää tietoa saada ja sitten voi keskustella jostain. Aika paljon tehtäviä tarjolla. Jos ei muuta keksi, niin tätä voi pelaa. Mitä ihmettä, täällä tulee lunta. No, kyllä siihen jää lumeen jälkeen. Are you here to find a ship? You can get to Heidel and Calpheon by following Belenos River. Noni. Nyt saa. The river's too narrow and it'll be troublesome if you take your eyes off for even a second. Kalastusvaija. Nyt ainakin saatiin se onki, että nyt saattaa ehkä kalastaminen onnistuakin. Oh, täällä on hirveästi nappeja.
paljon storia. Kriittistä storia myöskin. Serendian armi. Eastern Palenossia suojataan impeiltä. Tosi huono heitto. Millä mä voin keskeyttää tän kalastamisen? Toi on ihan ok. Paitsi että kalat on loppuu tästä joesta. Joo. Joo, taitaa olla huono idea yrittää kalastaa.